Jees, Teukka, eilen ensimmäinen liigamaali ja hieno voitto vielä Jypissä siihen kaupan päälle. Tuliko uni hyvin silmään eilen? No tuli tosiaan ihan hyvin, että saatiin tappioputki poikki nyt ja tärkeä voitto tärkeäseen paikkaan ja pääsin tekemään ekan maalinkin, että on se kiva juttu. Kuinka tärkeä se oli henkilökohtaisesti saada se maali pois alta? No en mä nyt oikein hirveästi ollut edes miettinyt, että tulee maali jos tulee, että eilen tuli maali, että on se hieno saada alta pois kumminkin, mutta en mä hirveästi ollut miettinyt kumminkaan. 4 liigapeliä nyt alla, millaista se on ollut ja miten sä oot mielestäsi päässyt tuohon sisään? No aluksi tietenkin vähän jännittää tolleen, mutta kyllä paremmin pääsee koko ajan sisään tässä, että ja hyvin on tuntunut menevän ja toivottavasti pääsee jatkossakin pelaamaan. Mitkä ne on ollut ne haastavimmat asiat tavallaan niin kuin omaksuu tuossa miesten pelissä? No se on vähän nopeampaa ja tilanteet tulee nopeampaa ja pitää olla hereillä koko ajan ja fyysisempää. Että kamppailua tulee paljon ja kaksin kamppailua oikeastaan aika paljon. Että siinä on suurimmat haasteet. Eilen ketjukaveri Haalilta aika hieno peli. Siellä oli uhrautumista ja vähän pisteitäkin tuli. Kuinka tärkeä pelaaja Riku Haalon on tälle joukkueelle? Riksa on tosi tärkeä. Että se on tuo henkeä paljon tuonne kopissa äänessä ja näyttää esimerkillä koko ajan täällä niin kuin koko jengille, varsinkin nuorille, esimerkkiä koko ajan. Et eilen pelasi tosi hienon pelin ja kiitti Riksalle, että hyvää hommaa tekee koko ajan. Ja haki sulle kiekonkin vielä? No se taisi hakea joo. Riksa, hyvä esimerkki kyllä kaikille tosiaan. Huomenna tai ylihuomenna itse asiassa pelit taas jatkuu, kova peli Lahdessa ja varmasti oot siellä taas mukana. Millaisia mieli nyt tuohon kovaan viikonloppuun? No, kaikki pelit on kovia tässä sarjasta, varsinkin pelin kanssa on pelannut hyvin nyt ja lähdetään voittamaan joka peli, että omaa peliä vaan, omaa peliä, kyllä siitä. Hyvä, kiitti Teukka. Ainakin kiitti.